Viides voitto putkeen. Ja se varmasti tuntuu kyllä hyvältä vaikean alkukauden jälkeen. Riku Riski, tyylikäs esitys. 3-0 voitto. Varmaan aika hyvät fiilikset tällä hetkellä. Vaikea paikka tulla tänne, vaikka Gnista nyt täällä vähän evakos pelaakin, mutta kuitenkin tulla tänne ja nappaa 3.03 tauluun, niin aika kova suoritus. Varsin tasainen peli noin, niin kuin jos katsotaan maalipaikkoja, mutta te olitte kliinisiä ja pystyitte sitten kuitenkin oman maalin pitämään. Oliko siinä se ratkaisukohta tänään? Joo, siinä se varmaan oli. Että totta kai avausmaalin merkitys aika iso ja peli vähän muuttuu sen jälkeen. Mutta me ollaan viime aikoina oltu tosi hyvin siitä, että kun me ollaan menty 1-0 johtoon, niin me ollaan loppukohti vaan parannettu ja tehty vielä muutama maali niin kuin tänäänkin. Niin siitä on aika helppo sitten pelata ne viimeiset minuutit. Kertooko se nimenomaan siitä itseluottamuksesta, mikä joukkuessa on, että vaikka Gnista löi kovan paineen teidän päälle, että te selvisitte, pystytte vielä pitämään maalikin puhtaana? Joo, meidän 3 keskuspuolustajaa tai 5 puolustajaa, mitä siellä on nyt viime aikoina ollut, niin on kyllä parantanut koko ajan. Ja meillä on aika vaikea tehdä maali, mutta Gnistan laatujoukko niin pääsi kyllä hyvillä paikoilla, mutta tänään oli tietysti vähän onneakin meidän puolelle. Varmaan olisi voinut ensimmäinen jakso kääntyä, niin kuin sanoit, tasainen peli, niin ihan kumpaa suuntaan vaan. No hei, voittomaali, se oli aika komea osuma, selvästikin todella sovittu kuvio. Joo, se tuli ihan suoraan treenikentältä, että siitä. Maalivahtivalmentaja oli isot plussat, että oli keksinyt tuollaisen kuvion. Katsotaan, mitä seuraava peli keksitään. Oliko Rantasen pallon tarkoitus olla vähän ilmassa? Se ehti pomppaamaan siinä kerran, se ehkä vei semmoisen pienen tyylipisteen siitä. Kyllä, nyt kun on tottunut pelaa Daninkaan, niin tietää, että voi aika lailla sanoa, että minkälaisen pallon haluaa ja se tulee, niin toi oli oikein hyvä. Pakko vielä myös kysyä äijältä kommentit Jere Koposen esityksestä tänään, koska aika monta isoa torjuntaa myös Koponen otti. Kyllä, ihan niin kuin koko meidän joukkue pelasi ihan huipputasolla, ei tästä muuten olisi saatu näitä pisteitä. Jereltä hieno peli. Kiitos Riski ja tsemppi jatko. Kiitos.